Jos sä odotat oikeaa hetkeä muutokseen sitten kun sulla on helpompi elämäntilanne tai jotain vastaavaa, niin sä odotat ulkoa tulevaa ohjausta. Ja se ei ole tähänkään asti koskaan toiminut. Just silloin kun sulla on vaikeinta ja sä havahdut huomaamaan, että sä tarvit muutoksen, tee se heti. Älä odota, että sulla on parempi elämäntilanne. Tee muutos heti ja sä itse tiedät kyllä, mikä se muutos on. Mene sitä kohti, ole selkä suorassa, ole rohkea, katso sitä silmiin. Sun ei tarvitse taistella, eikä sun tarvitse käyttää vihaa. Se riittää, että sä tiedät, että nyt tästä tilanteesta on tultava loppu. Nyt tämä on jatkunut jo riittävän pitkään. Anna itsellesi lupa vapautua siitä taakasta, jota sä olet kantanut. Ota vastuu muutoksen prosessista, äläkä odota enää